Säästu Pilsner Hele Odu. Sykä rupee huippaamaan. Joo. Chicken dinner kebab. Onneksi se sai se. Nyt ollaan Peipsijärven rannalla. Pistettiin telttasauna. Tuolla. Telttasauna valkeeseen ja täällä on tämmönen Peipsijärven rannalla tämmönen jakkaranta. Mä en tiedä, onko tää, en muista, mahtoiko täällä useampi 10 kilsaa pitkä jakkaranta. Vähän on tullut polskittua jo ja saunottua. Sitten on vielä semmonen yksi paikallinen ylläripylläri vielä näytettäväksi. Katsotaan, jos saadaan tossa semmonen tasting järjestettyä, että katsotaan tapahtuuko se ennen pimeän tuloa vai koska. Puitahan näillä RMK-alueilla ei ole tietenkään, kun on näissä ilmaisia, niin puut täytyy tuoda omasta takaa. Nytkin tuotiin ihan Suomesta saakka puita. Se oli lähinnä tuon saunan takia, mutta nyt ajateltiin pistää vähän tuohon grillipaikkaankin valkee. Katsotaan onnistutaanko. Oksanen puu. Täällä on noita tulistelupaikkoja. Tossa näkyy heti 1, 2, 3, 4. Tossa on meidän autot. Tuo autojen takana näkyy se järvi, että ajateltiin tehdä tulet tohon nyt seuraavaksi ja grillata vähän kyrsää. Nyt on kuumaa kamaa. Tää on todella kuuma. Eli löydettiin tuolta paikallisesta marketista, paikallisesta Coopista, missä me oli Sillanmäe Coopista. Tuommoinen huipputuote, en tiedä saako selvää, mutta Säästu Pilsner Hele Odu. Se taitaa tarkoittaa oikein säästöpilsneriä. Säästöpilsneriä, eli tää oli joku 2 litran puteli. Se on jo itse asiassa 2 litraa. 4,2 volttista ja se oli joku 3 euroa vai mitä tää maksaa. Että en mä epäile kyllä, että maku välttämättä huono olisi, mutta testataan. Ja sitten luonnollisesti oluen kanssa grillimakkaraa, nimenomaan nuotiomakkaraa. Mä otin vaan Urho perinteen. Joo. Palvimestarit ja sinihome grillimakkaraa ja sitten grillimaisteri Toskana valkosibali paprikamakkaraa. Joo. Mutta pidemmittä puheitta. Eli ollaan täällä Peipsijärven rannalla Virossa. Eli toi Peipsijärvi on tuossa Viro ja Venäjä rajalla oleva iso järvi. Ei vaahtoa ihan törkeästi. Se vaan on ihan säästöhintaa. Niin on. Eli Pilsner Hele Odu. Kylmä on ainakin ja kippis. Hei, kippis. En tiedä. Tulee niin vähän juotua normaali pilsnereitä ja laakereita nykyään. Mutta helposti juotavaa on ainakin. Vähän semmonen makea. No mä en tiedä, kun mä en juo normi pissejä juuri. Niin. Joo, kyllä tää bulgarialaisen Kamenitsa oluen voittaa. Mitä mä oon joskus Bulgariassa ostanut. Se ei välttämättä ole vielä kauhean ihmeellinen saavutus, että jos tää sen voittaa, mutta jos tätä vertaa johonkin... No, onko sä Kamenitsaa juonut koskaan? Noniin. Onko se joku helvetin hyvä ollut? Ei. Sen takia just. Ei, mutta mä ajattelin meinaa, että ei tää ainakaan Lapin kultaa häppeä yhtään. No ei. Vaikka ei mitenkään sillä niinku itse yllättänyt, mutta Yllättää tää sillä tavalla, että tää ei maistu pahalle. Joo. Ei tää maistu yhtään pahalle. Rummun kaivoksen lähellä oleva semmonen
pikkukauppa niin on niin neuvostohenkinen kauppa, että sitten on kyllä useampi vuosi aikaa, niin kävin siinä, niin siellä oli sellainen mummeli, mikä laski helmitaululla ostokset. Hyvä, mulla oli ihan sama mielessä. Mummeli, Kauheat linnunpastat tuossa kahvassa. niin tosiaan joku mummeli laski ne helmitaululla ne ostokset ja siellä oli kyllä, se oli jotain noilla kyrillisillä kirjaimilla ostettua, kirjoitettua pisteen, niin siinä oli vähän semmoinen kaalivivaade, en tiedä, oliko se hapankaali pohjasta, oli ohramaalasta ja hapankaalia pistetty vähän. Jos siellä oli maltaita vähän jatkettu. En mä näe mitään eroa johonkin. No siinä... Onko tää sitten karhua tai sandelsia tai kukkoa tai keisaria tai... Kukko on sentään täysmallas olutta. On tääkin. Mitä skrubuu. Tää on ihan täysmallas olut. Pilsner, Heleoilu, Saastu. Ei täällä näin lukea kaikkea, mutta on tää. Tää on hyvä. Kuupista saa. Ainakin Sillanmae Kuupista. Sieltä löytyy. Pisteet 1-5, niin kyllä mä Pilsnerinä annan tästä ihan, onko niin tuohisuu, etten maista, ettei tää olisi jotenkin paskaa, mutta kyllä mä antaisin tosta niinku 4/5. Mä sanon varovaisen 3/5. Täytyisi olla jotain vertailupohjaa, mikä olisi niinku ns. Hyvä. Mutta Pilsner tai laageri. kyllä mä tätä lisää otan. Sehän on selvä. Se on selvä. Juodaan äkkiä pois ennen kuin kuplat karkaa. Pilsner, Heleoilu, Hea Tuude, Saastu, Hea Hint. Kunno virolainen kyykkyolut. Joo, tää oli tämmönen. En tiedä. Pilsner, Heleoilu. Onko se sitten 3,5/5? Kokonaispojot. Niin. Hyvää huomenta täältä Peipsijärven rannalta. Tossa oli meidän telttasauna. Telttasauna on purettu. Leave no trace toteutui. Ainoa mistä näkee, että siinä on ollut telttasauna, niin hiekka on kuivempaa tosta kohtaa, kun aamuyöllä tuli vettä ja aamuyöllä myöskin tuulessa aika paljon, niin tehtiin semmonen laiskuuttaan, no oikeastaan laiskuuttaa, ei voi sanoa aloittelijan mukaan, mutta laiskuuttaan jätettiin telttasauna purkamatta, koska onhan se selvää, että jos se jättää purkamatta, niin ihan varmasti se sitten alkaa kauhea pofori yöllä, niin kuin nyttenkin aamuyöllä. Hirveä myräkkä ja sitten tässä näin Isonjärven rannalla, niin peli on pelattu. Yksi telttakeppi poikki ja se on vielä saanut tästä kohdasta, että se ei auta muuta kuin vaihtaa, että on sieltä ihan kiinnikkeen juuresta, niin telttasauna ei pysy enää kasassa. Se on niinku rikki. Et ei mitään kun etsii, jos jostain saisi varausia siihen. Luulisin, että saa. Mä en tiedä kuvittelenko mä vaan, mutta ihan niinku tuo näkyisi. Tuolla jossain näkyisi Venäjä tuolla. RMK-alueet on normaalisti maksuttomia, mutta tää paikka nyt sitten oli, tää on ilmeisesti aika suosittu paikka tuon uimarannan takia, niin tää maksaa 5 yö per moottoriajoneuvo. Mutta mitä mä kattelin täällä ryhmää, niin osalla näyttäisi oleva sen sortin telttaviritelmät, että on varmaan useamman yön kyllä. Mutta on vörtti. On vörtti. Ja luonnollisesti haluttiin
mahdollisimman lähelle järveä, niin otettiin sitten tosta noin ns. Hyviltä spoteilta paikka, mutta täällä olisi ollut kyllä ihan tällainen mettän keskelläkin paikka. Ei lainkaan huonompi. Ja täällä on joku QR-koodi. Se täällä on tietenkin hae kylästä ja paljon nännäri QR-koodi. Täällä on varmaan joku kalastuslupajuttu varmaan. Mut täällä näitä on pitkin poikin. Tuollakin näkyy vielä lisää noita grillipaikkoja. Ja yllättävän siistiä täällä, että ei täällä kyllä paljon roskia näy maassa. Että vähän jollain on semmoinen ajatus, että puskaparkkeilijat roskais hirveästi luontoa. Mutta vaikea kyllä nähdä semmoista ilmiöä. Tuntuisi vähän oudolta, että minkä takia ne roskaisi ne samat paikat, missä ne haluaa olla yötä. Niin ei vaan käsitä. Eilenkin vähän priskaloitti ehtoolla vettä, niin siinä oli ihan kiva olla tuossa katoksessa ja sitten nuotio oli tossa noin, niin vähän tulistella ja grillailla, niin toimii. Ei lainkaan huono systeemi. Mutta nyt alkaa olemaan semmonen hoki, että saadaan varmaankin tästä lähteä. Vähän epäselväksi jäi, että mihin toi maksetaan, mutta ajettiin vain tänne alueelle eilen sisälle, niin katsotaan tänään tarkemmin, että mihin toi pitäisi maksaa sitten. Siellä isot roskistot ainakin, että ne tyhjennetään roskistot sinne. Ja tälläin. Matka jatkuu. Päästiin Tarttuuseen. Nyt ollaan takapirimaailmassa. Ei, mikä tää oli? Takapirimaailma. Varmaankin. Tuo on pirun komea toi museorakennus tuolla taustalla. Ihan järkyttävän kokoinen tötterö. Jännä rakennelma. Ihana väärinpuolin talo. Niin tossa näkyy paremmin se museo. Ei tarvitse kerätä tällä reissulla museoimaan ollenkaan, mutta takapirimaailmassa kyllä käydään. Takapiri. Ja nyt alkaa mennä vinoon tästä ovelta. Täällä ei parhailla ole mitään kauhean liukkaita tossuja. Sykä ruppee huippaamaan. Joo. Mennään vielä mistä tulee Ja ylös. Niimoodi. Tuotte vaan ylös käsiin. Wow. Ei saa ylötä, pistä kädet. Oh niin ja, ei niin jumala ja. Se kuvaa koko ajan. No niin, nyt pane vasta. Tuo on jännä juttu, kun omat aivot ei niinku käsitä tätä, että tuntuu niinku tää valuisi koko ajan. Niinku heiluu koko ajan. Kyllä ihmisaivot on kyllä todella huonosti suunnitellut. Ei tää jos ei taisi kallistettu, niin tää ei olisi ollenkaan niin paha. Ei niin, jos taisi vaan. Mutta kun nyt tää on kallistettu, niin tää on hirveä. Mä sammuttelen joka huoneessa. Joo, se oli semmonen takaperitalo. Se, että tuolla on vielä vino toi takaperin oleva rakennus, niin se teki kyllä, aivot veti kyllä jotenkin solmuun, ettei tahtonut ymmärtää sitä, että jotenkin oli sillä, että tuntui ihan kamalalta olla siellä takana, niin tuntui, että koko ajan kaatuu.
Joo. Nyt ollaan Tartuussa. Auton pysäköinti ei ollut helppoa. Tollain parkkiäppeihin tottuneena, niin tuommoinen automaatin käyttäminen tuntui kyllä mahdottoman hankalalta ja ei oltu ainoita, ketä ei oikein päässyt siihen jyvälle. Siinä alkoi tulla jonkinnäköistä jonoa, kun ihmiset sen kanssa tanisti, mutta saatiin parkkilippu ostettua. Se on tietenkin positiivista, että jos jollain lailla saadaan rahat pois ihmisiltä. Mutta ruokapaikkaa etsitään Tartuusta. Katsotaan löytyykö. Münchener restaurant, tuossa on tommonen saksalaistyyppinen. Schnitzlid. Tää on joku tämmönen ravintolakatu täällä Tartuussa. Ruutlikeskus. Siinä on italialaista ruokaa. Mutta kai niilläkin joku terde on. Nyt ollaan aika lailla tällä Tartuun ytimessä. Eihän meidän pakko ole sinne mennä, mutta onks toi mukaan se paikka edes? Onks toi se paikka? Okei, selvä. Joo, mulle käy. Aika makeen näköinen paikka. Tää on just avattu. Tää oli muistaakseni kuukausi takaperin avattu ravintola. Katsoako ketään, mitä siellä ruokalistoilla on? Ei varmaan katsottu. No, annetaan mahdollisuus. Onko tässä aidot ruuat? Joo. Täällä olikin tommonen lista vaan, missä oli kaiken näköisiä juttuja ja nämä on tarkoitus sitten jakaa pöydän kesken sitten eri juttuja maistella. Mutta katsotaan, päästäänkö minkään näköiseen lopputulemaan. Kielimuuri oli sen verran raju, että luultiin, että on ranskalaisia, mutta kun chipsit on jossain ranskalaisia ja jossain ne... Niin on, ja niin kuin mä ajattelin, että se on niinku tyyliin pizza. Siellä ne kurkkii ikkunasta. Juu, käytiin syömässä siinä. En tiedä, onko liian hipsteripaikka tää Tarttuu, ettei itse ymmärrä semmoista, että pari siivua Iperikoa ja noita sipsejä, niin 7 näkee nuppi. No, se oli semmonen kokemus tällä kertaa. Vähän niin kuin nälkäisenä lähdettiin ja 50 köyhempänä. No, juu, ei ihan sanattomaksi mennyt, mutta melkein. Katsotaan mihin seuraavaksi päästään. Varmaan syömään mennään seuraavaksi johonkin. Hesburgeri. Taidetaan vielä syödä toisen kerran täällä Tartuussa ja sitten lähdetään pompottelemaan kohti seuraavaa cityä. Chicken dinner kebab. No, on hyvä. Ai ettien, että kebanoli oli muuten oikeesti ihan vimosen päällä. Start your engines vai? Vähän pidettiin neuvonpitoa, että mihin suuntaan täältä Tartuusta lähdetään, jos mennään samaan suuntaan. Mutta lähdetään ainakin veksi täältä. Kupurat on ravittuna ja ei muuta kuin matka jatkuu.
Jaha, pieni jalvottelutauko, levähdyspaikka ja välillä on tullut vettä oikein kunnolla. Välillä on paistanut aurinko ja kaikkea siltä väliltä. Ei oo paperia vai? Hirveän näästi. Onko näästi? Joku omituinen valoilmiö tuli nyt taivaalle, että täysin käsittämätöntä. Tuolla se on. Olen nähnyt pari kertaa aikaisemminkin tällä reissulla, mutta en kovin montaa kertaa. Tultiin nyt leirintäalueelle. Tämmöiselle kuin Väinämöisen leirintäalue. Ei se vissi oikeasti semmoinen, mutta täytyy katsoa, jos jostain lukee, mikä tää on. Vähän oli semmoinen ajatuksena, että täytyy päästä jossain suihkuun nyt, kun tuli se teltta-accidentti ton saunateltan kanssa, että meni se yksi tikku poikki siinä ja telttasaunasta ja sitten se oli niin mahdottoman hankala jotenkin noin ravistella ne hiekat pois siitä, kun se ei pysynyt koossa sitten enää. Niin se oli vähän semmonen kostea ja hiekkane. Ja sitten, että jos joku on tommosen pop-up-teltan kanssa joskus touhunnut, niin siinä on melkoinen haaste toi noin tottumattoman purkaa se. Ja sitten jos tosiaan se on ihan täynnä hiekkaa se teltta sieltä sisältä, kun se oli siellä pyörinyt, lentänyt tuulen mukana, niin ne kaikki hiekat oli sitten täällä näin pitkin poikin päätä ja niskaa ja semmoista kosteita hiekkaa, niin se oli semmoinen ihan kiva aamupäivän show ottaa nukkumisen jälkeen hiekat niskaan. Niin nyt sai pestyä hiekat pois, kun tultiin tänne. On ihan siisti paikka kyllä, että on monen näköistä täällä ja minigolfit perinteisesti. Ja tuossa on tommonen joku pieni lampi on ainakin. Ja mä en tiedä oikein millaisen siinä on sauna, mutta mä en tiedä, se on varmaan erikseen varattavissa se sauna. Grillikatos. Huomenta. Tänne aurinkoiseen Tallinnaan. Ei näy pilviä missään. Miten tää on mahdollista? Tultiin aika myöhään tänne näin leirintäalueelle, niin jätettiin autot tohon vaan ja melkein portin pieleen. Sai itse valita paikan. Niin, mulla on semmoinen muistikuva siitä Tallinnan Zoosta, niin että siinä olisi se Rocca al Maren, se kauppakeskus siinä ihan Tallinnan Zoon vieressä, niin sen ison tien toisella puolella. Se voisi olla aika kova juttu vetää parkkiin siihen Rocca al Maren kauppakeskukseen ja siitä sitten käpytellä sinne eläintarhaan. Siitä en tiedä, pääseekö siitä ison tien yli kuinka näppärästi, mutta uskoisin, että pääsee. Rocca al Mare. Ei ollut tuo parkkipaikkaa tuolla eläintarhalla, niin tänne näin. Rocca al Maren parkkiin sopi. Sopii vaikka vähän isommillakin autoilla, kyllä. Mutta nyt zoo. Se on good old Lada Boys. Ja menee. Ai ettien, että kyllä ladat ovat hienoja autoja. Ei vaan tahdo enää täällä Viron puolella näkyä ladoja yhtään. On kyllä aika paljon harvinaisia autoja. Ne on keskellä maantietä.
Se nuuskuttelee siellä, kato, että haisee hyvälle ihmisruualle. Hän syö ihmisiä eläksensä. Eikä syö. Hän nauttii siinä. Kato, sillä on musta kieli. Oh no. Mitä se pää jää tonne jumiin? Nyt se sai sen. Se on sen erikoistemppu. Se näyttää paljon pienemmäksi, kun se on tuo veden alla. Bro, sä oot ihan siinä. Katsokaa. Tallinnat Zoo tuli nähtyä ja sanotaan, että suurin osa elukoistakin tuli nähtyä, että en tiedä, paljon jäi näkemättä elukoita, hankala kiertää. Noi tehdään varmaan tarkoituksella noi eläintarhat siihen tyyliin, että niitä ei oikein kauhean helpolla pääse kiertämään niin kuin kaikkia läpi, että olisi vähän pidemmän aikaa harhailtua sieltä. Että komeet oli lokaalit makkaraperunat, 5 nakinpallaa ja ranskalaiset ja mausteet maksoi erikseen 50 senttiä maksoi semmonen pieni ketsuppipussi. Mutta nakkirannut ei ollut, oliko ne 7 vai 8 euroa. Ei ollut kyllä isot, mutta ihan riittävät tohon hommaan. Otettiin tästä näin Rocca al Maren pihasta Bolttia ja suunnataan tuonne vanhaan kaupunkiin. Olisi tuolla lähempänäkin varmaan parkkipaikkoja ollut, mutta nyt kun sattuu olla autot valmiiksi siinä parkissa, niin siitä vaan suoraan Bolttia alle ja kesti kokonaista 5 sekuntia saada kyyti. Ja kyllä kyydit toimii. Şu anda ne yapıyoruz? Mä tykkään tosi paljon tuosta 4 ja 3. Ja tuosta 7. Mä tykkään 7 ja 4 ja 3. 4, 3 ja Tossa. Toi valkoinen. Kiitetään. Joo, nyt alkoi kyllä sen verran kurkkua kuivaamaan täällä vanhan kaupungin pöly, että täytyy mennä tähän. Onko tää joku keskustori vai mikä tää? Modern Estonian Cuisine Kaerajaan pikkaset drinksut ottaa siinä. Juomalistan avan eteen ja sieltä tuleekin tarjoilija sopivasti. Paitsi ettei tullutkaan vielä meille, kun tuli noille jokin muille viemään jotain huopia.
Joo. Tässä ei tarvitse onneksi huopia, kun on ihanan lämmin. Ei. Juokse sinä humma, kun tuo taivas on niin tumma. Cheers. Tää maistuu ainakin ihan peruslaagerille. Mitä sen kuuluukin olla? Jotain light lager. Tässä on ensin purasu vähän niinku simaa. Hörppääs, mutta sitten tulee... Tossa on jotain hunaja-olutta tossa, mutta tässä on jotain ihan basic. Niin, tää on hunaja sakua. Local honey beer. Täytyy ottaa tästä samasta paikasta niin viskikolat ja... Eikö pelkkä viski? Eikö pelkkä kola? Ja ruuat. On sen verran hyvä aurinkoinen paikka tässä nyt täällä terassilla, niin ei viitti vaihtaa paikkaa. Mutta porukkaa on kuin pipoa. Minä siellä vallan annos kuvaamattako. Niin se on kun tyymät taputit. Onko Linnea hyvä? Mitä tää on? Ei se aina mene ihan nuotille. Tää on joku aika lailla Muukan sataman lähellä tämmönen uimarannan parkkipaikka. Aika iso. Täällä näkee roskikset ja vessat ja systeemit, että jäädään varmaan tähän yöksi. Tästä ei ole tosiaan mikään kauhea matka sitten tonne aamulaivaan, kun laivalla tartti olla joskus, oliko se 8 aikoihin vai? En muista. Ne ei tarvitse niin pirun aikaisin sitten aamulla herätä. Mutta jos ei tässä nyt sen kummempaa tapahdu, niin kiitos kun katsoit video. Heitä laikkia, klikkaa subscribea, pistä kommenttia, onko sä käynyt monta kertaa Virossa ja millaista kokemusta sulla on ollut. Meillä oli nyt vähän sillä, että keleen puolesta ei ollut mikään kauhean mahtihienot kelit, mutta sitten taas loppua kohden parani kelikki. Ja ei kai sen enempää sitten. Muista tykätä, harkitsi jopa tilaavas kanava ja nähdään seuraavalla videolla. Morjes!